No niin, lähdetäänpä täältä Pirkkalasta. Terveiset sinne kaikille GT-läisille, ja jos yhtään vanhat merkit paikkansa pitää, niin väkeä on runsaslukuisesti koolla. Ja ollaan tilanteessa, jossa teillä on tänä iltana oikein hauska ilta. No, omalta osaltani nämä 27 vuotta sitten puhutut höpinät pastorin edessä vähän häiritsee tätä osallistumista sinne teidän kekkereihin, mutta kyllä mä luulen, että minullakin on kohtuullisen mukava ilta tänään. Että ei muuta kuin skål på det!